Jes, nyt ollaan käyty viemässä toi tonne autokoulun ihmeelliseen maailmaan ja yritetään tahkota takas tonne koululle tässä pienessä liikenneruuhkan poikasessa, mikä tää tähän aikaan päivästä luonnollisestikin on, kun kello on 4 ja kaikki on päässyt himaan. Nyt vähän jarrutellaan, ettei tule aita kolaria tässä ohi menne. On täällä näitä liikkeellä joo otettavia. Vissiin nyt aikaisemmas kuin ennen, kun tänään on niin hirveesti. Tai jotain. Kyllä varmasti niin, ja haukihan se on hyvä lemmikkieläin todellakin. Luonnonvaraisia eläimiä vaan lemmikkinä, niiden pitäminenhän on laitonta. Mikäli minä oikein ymmärrän tässä kohtaa tämän asian tyngän. Nyt mennään muuten yli tästä näin. Toki ei muuten päästä ikipäivinä mihinkään yli. Sitten täällä tehdään tätä uutta poliisitaloa, niin täällä on tämmösiä kaivantoja tehty keskelle tietä. Ihaa. Katsotaan nyt, minkä toi tosta edestä oikein paukkaa itsensä. Sitten ei koskaan tiedä. Kyllä. Niin hirveästi kamaa, että on pakko ajattaa auto tonne aika lähelle sitten, kun tätä pitäisi päästä jossain vaiheessa lähtee vekkä, niin just kannoin yhden kuorman autoon ja mikä oli toisella puolen parkkipaikkaa ja kohta täysi jatkaa sitten hommeleita ja kantaa sitten vähän lisää kamaa. Että näin. Tai vähän. Suoritin tuommoista pientä dyykkauksen tynkää tossa, kun siellä poistettiin kaiken näköistä kamaa, niin sitten dyykkasin oikein nuoruuden innolla taas. Pitäisikö se nyt sitten iskeä tää auto tohon noin taas vierasparkkipaikalle. Koska mä en rupea kyllä kantaa se niitä kamoja tuolta toiselta puolelta. Toiselta puolen kylää tänne. Olisiko se sitten niinku siinä? Hippii. Vautsi vau. Perille päästiin ja todennäköisesti aika pitkälti ruutuukin. Nyt otan nyt muuten väärinpäin siinä, että milläs mä laitan sen härväkkeen tonne kyytiin. Nyt ehkä mä sit jollakin konstilla saa ja tuollahan me ollaan sitten taas paikalla. Nyt täytyy lähteä menee tonne hommeleihin yrittää päästä sisälle tonne taloon. Ovet on kyllä jo kiinni, mutta jos mut vaikka päästettäis jalomielisesti, niin kaikki olisi ihan hyvin sitten. Oho, pelottava ajatus saada noin tuolta raahtuun, mutta ehkä mä onnistun siinä kaikki hyvin ja niin poispäin.